Jokainen koira on omansa, mutta se on ehkä semmoinen niin kuin henkinen voimavara. Eli mulla on ollut koiria, kun mä oon syntynyt, niin mulla on ollut koira vieressä. Eli mä en oo elänyt oikeastaan ikinä mä koiraa. Ja silloin kun ahisti, niin meni koiran kanssa lenkille, niin se auttoi siinä heti. Koska koira taas on semmoinen, että se tunnistaa toisen pahan olon. Vanhin koira, mikä oli meidän vaimon kanssa yhteinen koira, niin se vaimo urhollisesti joutui tekemään 2 vuotta sitten sen hätäratkaisuna vielä lääkäri, ja se saatettiin sitten tuonne toiseen valtakuntaan. Mutta sitten kun vaimo tuli kotiin ja vaimo sanoi, että se on tuolla varastossa ottaa, niin mä ilmoitin hänelle, että mä itse haluan sen hautaa. Niin kyllä se, sanotaan, että siinä vaiheessa sen, kun se pienen koiran viet käärepaperista tuonne mäen päälle ja rupeat hautaamaan, niin kyllä siinä niin aikuinenkin mies kyykistyy, vaikka sitä yrittää olla kovana. Työelämässä ehkä vaikein tilanne niin menee vuoteen 2008, niin mä silloin olin ollut isännöitsijänä 4 vuotta, niin mä kävin vähän pohjalla, eli burnout oli hyvin lähellä. Et mä sitten selvisin aika niukin naukin, mutta se oli semmoinen, että käytiin tosi syvällä. Se oli sellainen elämäntilanne, että mä olin Espoossa töissä. Olin niin kuin tietysti nuori ihminen ja halusin näyttää uralla, että on hyvä ja osaan asiat. Syöminen oli mitä oli ja mä nukuin mun toimistossa. Mulla oli retkisänky siellä. Ja sitä jaksoi kyllä 3 vuotta ihan hyvin, mutta sitten sä hävisit niin kuin ihmisenä, että sä olet vaan tyhjä kuori. Ja ensimmäisenä tavallaan huomas vaimo sen tilanteen, että niin kuin ei enää ole mitään oikeastaan niin kuin puhuttavaa eikä muuta. On ja suurin pelkohan on ollut se, että ehkä se tulee tästä suomalaisesta mentaliteetistä, että apua ei pyydetä. Eli tullut se pelko, että jos rahat loppuu kesken ja olisi pelko, että talo lähtee alta, että joutuu pyytää apua. Ei se epäonnistuminen, se ei pelota, vaan se, että menettää sen, minkä sä oot. Sulla on melkein se näpeissä, nyt tässä se on ja se rauhallisuus ja kaikki. Ja sitten se vetästää sulta pois. Kyllä se ehkä mun elämän vaikea hetki, niin on ollut, kun lähdin yrittäjäksi. Et oikeastaan yhtään tiedä, onko sun ajatus ihan hullu ja mitä se kantaa, niin kyllä se on ollut vaikein hetki, koska siinä kuitenkin kaikki sun järki ja muu tunteet sanoo, että älä tee sitä. Mut sit kuitenkin sä jotenkin vaan huuat itsellesi tuohon hiljaa ja meet sinne eteenpäin, niin kuitenkin pistät niin sanotusti pajatson pöydälle kaiken, mitä sulla on. Ja sitten jos se ei onnistukaan, niin mitä susta jää silloin jäljelle? Että kyllä se on vaikea hetki. Elämässä tavallaan, kun yrittäjäksi lähti, niin se positiivisuus, sehän on se suurin asia. No oikeastaan niin kuin itselle semmoinen aika iso juttu, niin hyvin moni ystävä on sanonut, että mä oon eri ihminen nykyään. Mutta se, mikä on meillä tärkeintä, miksi mä tuohon yrittäjäksi lähdin, niin on se, että vaan se 2 ihmistä tässä vaeltaa tässä maailmankaikkeudessa, niin parisuhde, eli parisuhde voi paremmin. Ja se oikeastaan se viimeinen, miksi mä yrittäjäksi lähdin, niin oli se vaimon kannustaja. Kannusti siihen, että lähde. Ja sitten pistin hatun päähän ja hyppäsin sinne tyhjyyteen. Ja se vaimotuki on siis, joo, siis sehän on niinku laastaria omalle tunnolle. Sen tietää, kun se on vilpitöntä, niin sehän siinä on mahtavia asia. Hänellä se on täysin puhtaan vilpitöntä, eli hänellä ei ole mitään muuta kuin hän oikeasti toivoo, että mä pärjään. Siitä huolimatta, että hän itse joutuu luopumaan paljosta. Hän itse joutuu luopumaan asioista, ei pääse lomamatkoille tai ei saa kaikkia asioita, kun ei ole rahaa. Ei, hän on vaan puru hammasta yhteen ja rauhoitellut. Eli se on ihan käsittämätöntä. Eikä sitä oikeastaan tässä niin kuin elämässä, kun puhutaan 2 ihmisestä, mitkä elää yhdessä, niin sehän tässä hullua onkin, ettei pysty osoittamaan sitä
välittämistä niin paljon, miten niin kuin pitäisi näyttää. Kun esimerkiksi jokin läheiselle ystävälle voi sanoa, että kiitos avusta, niin jotenkin sille läheisimmälle, eli rakkaalle ihmiselle, niin se on vielä vaikeampi sanoa se kiitos. Meillä se rakkaus on oikeastaan, se on kaksi ihmistä kasvaa yhdeksi, niin meillä se kirjaimessa tapahtuu. Eli jos ihminen on ollut, toinen on ollut 16-vuotias, toinen on ollut 18-vuotias, niin nehän ei tiedä elämästä yhtään mitään. Siinä kun kaksi ihmistä lähtee menemään eteenpäin, niin siinähän tavallaan siinä on paljon elämässä, siinä on hienoja asioita ja siinä on menetyksiä, siinä on. Niin kuitenkin se rakkaus on sellainen, että se periaatteessa tiedät, mitä toinen ajattelee, sä tiedät, mitä toinen hengittää, sä tiedät, mitä toinen tuntee. Se on niin kova puun kuori, mikä kovettuu koko ajan kovemmaksi, mikä ei mene katki. Että se on niin kuin, sitä ei voi saada, se pitää niin kuin ansaita ja siihen menee aikaa. Se ei tule hetkessä. Kyllä se vaimo on ollut mulla se henkilö, mille on pystynyt puhumaan. Tällä hetkellä se on se oma kotiterapeutti, niin sanotusti. Mä voisin niin rehellisesti sanoa, että tällä hetkellä mä oon onnellinen. Mä voisi olla onnellisempi. Vaikka mä olisin rahaa tai mammona, niin mä oon täydellisen onnellinen. Mulla on kaikki hyvin. Ja se on hänen ansiotaan. Niin kyllä näillä välillä tuli semmosia oloja, että onkohan se ihan hullu, kun tähän lähtee. Mut paras ratkaisu, mitä ikinä on tehnyt. Yrittäjyys, mitä se mulle merkitsee, niin se on yksi asia. Kasvaa ihmisenä. Se vatsassa oleva kutina. Sä oot viimeksi semmosen tuntenut 5-vuotiaana jouluaattona, kun sulle tulee iso lahjapaketti ja sä avaat sen paketin ja sä näet, että siellä on joku iso juttu, niin tää oli samanlainen kutina. Eli semmoista ei oo kokenut pitkään aikaa, eli nyt se on kaikki susta kiinni. Se on makea fiilis.